ensimmäinen Trappist yksi sen täyden kunnossa on, odotka, mikä oikeasti tiedän. Oh, Trappist B. Trappist B on, no, se planeetta on pienempi kuin maa. Joo. Ja siellä on aika useita tuulivuoren purkauksia. Joo. Eli me ei pysty siellä elämään. No, ilman mitään hyvää suojausta, koska siellä vielä ei ole ilma. Joo. Mutta painovoima kyllä siellä on, koska painovoima johtuu asian massasta. Joo. No, tässä kaikki. Dois.